No niin, terve. Tässä jaksossa päästään kattorakenteiden kimppuun. Tässä näkyy toimittajan 3D-kuva tästä koko hirsirungosta. Ja tässä näkyy, että näitä päätykolmioiden hirsiä ei ole sahattu valmiiksi, vaan se pitää tehdä työmaalla. Ja täällä, jos katsotaan näitä yleisohjeita, niin täällä sanotaan, että päätykolmioiden sahaus. Saha päätykolmioiden hirret kattoniskojen yläpinnan mukaisesti. Jos seinän molemmille puolille tulee kattoniskat, jää sahauslinja piiloon. Meillä oli semmoinen tapa, että se jäi kyllä piiloon. Kaikkea muuta paitsi tuota päädystä. Sinne tuli sitten semmoinen lauta. Peitelistaksi kutsuttu. Tämmönen. No sitten kattorakenne. Kattoniskat 48x148 milliä asennetaan etuseinäkolmien molemmille puolille ja loput 60 sentin jaolla. Kattoniska voidaan asentaa harjahirsien päältä, esim. Kattokulmakiinnikkeiden avulla toisiinsa ja hirten kiinni. Ja tasakerran päältä mielellään hirsikkeiden avulla ylimpään hirten kiinni. Nämä hirsikkeet on tosi käteviä, niin se huomioidaan se hirsien painuminen, eli sehän elää koko rakennus, ja sitten voidaan säätää tuo kattokulma hyvin vapaasti. Tarvittaessa saa kattoniskat linjaan 400 mm hirren ulkopinnasta. Eli siinä on sanottu, no, se on 400 milliä tuosta. Se ei tässä kuvassa näy ihan. 400 milliä me sitten sahattiin. Tuo just, että kuinka pitkä räystää haluaa, ettei se nyt niin tarkkaa ole. Mennäänkö tähän vielä tapittiin? Ei tähän saa laittaa. Jos se tulee tähän ilmaan. Voi että kun menis näin kai. Se oli vähän eri luota. Tietenkin alkaa olla niin lyhyttä, ettei se. Mitäpä siinä vastustaa? Ihan vaan, koska se kuuluu asiaan. Paljonhan se pysyisi tuolla, kyllä se pysyy melkein. Ei, mutta ei siihen voi laittaa tappia. Ei. Takaa päätyy räystään tukirimat 48x148. Voidaan asentaa katon aluslaudutuksen alapuolelle kattoniskojen suuntaisesti tai poikittain poikapuin. Takapäätyräystäjän ylitys on 400 mm hirren ulkopinnasta. Päälle tulee
Muista tarvittava tuuletus yläpohjan osalta, eli älä estä täysin ilman pääsyä villan ja katon väliin. No, tuohan oli meillä, että alle 4 metriä, se asuus, mikä on alle 4 metriä naapurista, niin se pitää olla tiivistöllä yllä. Mikä heikentää sitä ilmanvaihtoa. Kannattaa miettiä, että kannattaako rakentaa alle 4 metrin päähän naapurista, kun tulee näitä lisää vaatimuksia. No, ei se tuo enempää mene, kun tulee se hetkinen nyt tuo. Tuossahan se pitäisi olla. Sitten vaan pau. Vähän vaan matalaa. Tämä on mulla kaikki. Ei pysty tukemaan. Että puuttuu yksi. Yksi lauta pitäisi ruuvata lissi. Kapulakin on mukaan, mutta ei. No niin, tässä oli sitten vähän sahaushommia. Aika paljonkin. Ja tässäkin tämän kurkihirsi tuonne ylimmäisiksi. Laita sinne hiekkaa. Sinne ei saa laittaa hiekkaa. Kattoniskojen välit ulkoseinien kohdalla täytetään tuuliraon hirsillä. Varaahirret, noita piti muistaakseni vähän sahailla. Siihen 60 milliin. Ja ensi jaksossa sitten asennetaan huopakatto. Siinä on 0,85. Sisukkaat.com. Täsmätyötä tekijöiltä teettäjille. Sisurent.com. Vuokraappa itse.